Tervetuloa Tinken kanavalle uuden rallivelokin pariin. Syy siihen, miksi olemme aloittamassa tätä rallivelokia täältä suoraan maaliin tulosta, on siinä, että eilen oli pikkusen probleemia. Autosta irtosi tuulilasi muun muassa ja meikäläinen heitti sellaista kunnon sika lempit peukalo pois sijoiltaan ja kaikkea muuta kivaa pientä, mutta rallista selvittiin ehjänä. Siitä lisää tässä seuraavalla videolla. Lauri Joona, kahdelle viimeiselle pätkälle pieni johto. Millä mietteellä mennään? No ihan hyvillä mietteillä, että tosi pientä tietä ja saa ihan tarkkaan kyllä laskea, että ei tule rengasrikkoja eikä muutakaan ylimääräistä aikahukkaa. Johto on kuitenkin niin pieni, että siihen ei voi kyllä turvautua. Pakko kysyä, että oliko se nelosen risteys vaikka mitoitettu sillä, että kuvaajat kun on penkalla, niin näytetään vähän niille pohjapanssariakin. No pitäähän semmoista välillä olla, välillä tiettyä roiskeutta siinä ajamisessa, että on se mukavaa, että yleisölle viihdettäkin välillä. Sitten haastattelut, arvoisa yleisö, Emil Lindholm ja Mikael Korhonen, Skoda Fabia, R5 Evolla, SM-vaakunarallin vuoden 2020 voittaja. Tätä voittoa haettiin ja nyt se tuli ja tyytyväinen, onnellinen kaksikko. SM3-luokan voittajat Vaakunarallissa vuonna 2020 Ford Photographin Lauri Joona ja Markus Määttänen Ford Fiesta R2:lla. Siinä oli sitten SM-Vaakunaralli meikäläisen V-Login osalta. Nähdään Itärallissa. Morjesta!